rakkaat ystävät ja Jugi. Tänään kilpailemme vinoilun jalossa taidossa. Te joudutte kettuilemaan jollekin henkilölle. Muistakaa tehdä se rakkaudella ja lämmöllä, se on roastin idea. Kääntykää selin, otetaan sisään meidän kunniavieras. Mä en voi sanoa tässä vaiheessa nimeä, mutta annetaan isot aplodit meidän kaikkien tuntemalle kunniavieraalle. Tervetuloa. En sano vielä tässä vaiheessa nimeä. Harvoin näkee noin huojentuneen näköistä henkilöä. Rakkaat ystävät, te voitte kääntyä ympäri. Käännytkö näin? Nipa, Pertti, Noiman, mikä nimi se nyt onkaan, kohta tulee Aimo Laidallinen Lokaa. Okay. Mutta muista, se tulee kaikella rakkaudella. Okay. He roustaavat, teillä olisi varmaan kaikilla paljon sanottavaa Nipasta, mutta rajoitetaan jokaisen aika 20 sekuntiin. Te roustaatte, minä toimin roastmasterina, koska olen Suomen keskinkertaisin läski, jonka parhaat päivät televisiossa nähtiin mustavalkokaudella. Ja jos te olette valmiit, aloitetaan porukan pienin, eli Iina. Iina, jolle huumori on vähän niin kuin koripallo. Ei oo Iina Heiniä. Kiitos Jaska. Wow. Nipa, mahtavaa nähdä sut täällä. Tervetuloa tänne meidän ohjelmaan. Kiitos. Mutta teidän ohjelmasta mä mietin semmoista, että miksi sä osallistuit siihen Vain elämää -ohjelmaan, kun sä näytät ihan kuolleelta? Kiitoksia. Living Tällaiseen suoritukseen pystyy Tommi Läntisen lahjattomampi tytär. Seuraavana otetaan tänne oman elämänsä munamies, Riku. Ihan reellisesti sanottuna, kun sua kattoo, Riku, niin tulee mieleen Heppi, jolla on korvat. Ole hyvä. Nipa, sun ehdottomasti paras biisi on vuonna 85. Ei kun se olikin se vuosi, milloin sun alamäki alkoi. Ja siitä puheen ollen, niin mä antaisin mieluummin Dingon syödä mun vasemman jalan, kuin kuuntelisin sun nykyistä tuotantoa. Kiitos, Riku. Riku, jos saisit yhtään luovempi, niin saisit kivi. Seuraavana Jussi Vatanen, joka näyttää aivan autoon unohdetulta susikoiralta. Nipa, pakko sanoa, että sä oot yllättävän paljon julkisuudessa ottaen huomioon, että sun parhaista vuosista on kuitenkin se 25 vuotta mennyt jo. Vain elämää, Linnan tähdet. Mutta sit mä tajusin, että sun on pakko tehdä tosi TV:tä, kun sä oot niin epätodellinen hahmo. Kiitos, Jussi. Kiitos, Jussi. Vielä 1,5 tuntia, niin pääset varastelemaan mopoja. Seuraavana Jukka Rasila, joka näyttää aivan Konikonen myyjältä, jolla on eilen ollut pikkujoulut. Bonusta ei tullut, mutta viina oli ilmasta. Nipa, ihanaa. Sä pilasit mun nuoruuteni jo musiikilla, nyt sä oot taas täällä. Mut sun on pakko olla todella eläinrakas. Nimittäin sun bändin nimi oli Dingo, noissa laseissa sä näytät pöllöltä, ja sun tuleva levys on todennäköisesti susi. Kiitos. Ja seuraavana Krista Kosonen, joka näyttää henkilöltä, jolle on tehty sukupuolenvaihdosleikkaus, eikä kukaan tiedä kumpaan suuntaan. Ole hyvä. Nipa, mä taas en yhtään ihmettele, miksi sä osallistuit siihen Vain elämää -sarjaan, koska sun ura todellakin kaipaa tekohengitystä. Kiitos. Ja seuraavana Armi Toivanen, joka on mukana tässä ohjelmassa ainoastaan siitä syystä, että Pamela Tola ei päässyt. Voinko mä aloittaa? Ole hyvä. Ei vitsi, mä en tiennyt, että sä oot laulaja. Kun mä luulen, että sä oot ton
Cheekin isoisä. Mut hei, pakko antaa kredittiä tässä ohjelmassa Vain elämää, kun siis et sä olit niin raikas tuuli siellä, että kun kaikki muut kävi vaan laulamassa, niin sä kävit aina välissä pitään puheita. Kiitos siitä. Kiitos. Ja viimeisenä mies, joka antoi kasvot kaksimieliselle alapäähuumorille, Aku Hirviniemi. Nipa, sun musiikki on mun mielestä lähellä heviä. Aika raskasta kuunneltavaa. Kiitos, Aku. Näin on kaikki asiat Nipalle kerrottu. Nipa, miltä tuntuu? Tää on upea, uljas joukko, niin kuin kaikki näkee. Joo. Nipa, sä näytät aivan siltä, että sä haluat katsoa.